Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. No nyt tuli vähän uutta tietoa tai tämmöistä asiaa. Eli on odotettu sitä ympäristövaliokunnan mietintöä ja nyt se mietintö sitten on tullut tai sieltä lausunto. Ja nyt katsotaan, että Suomessa on käytännössä hallituskriisi, koska tässä luonnonsuojelulain kohdalla sitä johti ympäristövaliokunnan puheenjohtaja, joka oli keskustalainen, että tämä mietintö on nyt saatu valmiiksi. Ja siinä mietinnössä valiokunta hyväksyi keskustan, kokoomuksen, perussuomalaisten version mietinnöstä ja hallituspuolueet SDP, vihreät, vasemmisto, JITKO, RKP jättivät oman vastalauseensa mietintään. Eli nyt meillä on tilanne, jossa hallitus on niin sekaisin, että yksi hallituspuolue on mennyt oppositioon, siis siellä valiokunnassa, ja ilmeisesti se sitten eduskunnassakin johdonmukaisuuden mukaan toimii. Ja nyt kun se on siellä ympäristövaliokunnassa tämä mietintö, niin onko taas vihervasemmistolla ideakaan vetää sellaista versiota, jossa on heidän kannaltaan jotain sellaista, mitä he eivät hyväksy. Mutta kyllä tässä niin kuin on aidon hallituskriisin paikkaa, vaikka sitähän on ollut tässä pitkin matkaa. Ja eikö tämä vaan osoita sitä, että Sanna Marin ei kykene johtamaan. Häneltä puuttuu nämä johtamisen taidot kokonaan. Hän ei pysty sovittelemaan. Meillä on aina ollut pääministeriä, jotka on hyvin pitkälle pystyneet sovittelemaan ja ristiriidat on pidetty pinnan alla ja sitten jotain on ollut, mutta ei tämmöistä valtavaa, sanotaanko, näin suurta ristiriitaa. Siis kyllähän tämä on, tarkoittaa sitä, että pääministeri ei hallitse hallitusta eikä hallituspuolueita. Ja hän on ollut varmasti näissä kuitenkin pitänyt olla informoitu ja tietää täsmälleen, on hän siellä politiikassa mukana, niin kyllä hän tietää ne kipukohdat ja muut. Kyllähän siis siinä vaiheessa, jos hallitus tulee ja äänestää aivan eri lailla, vaikka nyt onkin valiokunnasta kysymys, niin menehän se suureenkin saliin, niin täytyyhän pääministerin neuvotella, että se varjohallitus ilmeisesti on myöskin epäonnistunut sitten. Mutta joka tapauksessa niin tällainen tilanne, jossa meillä olisi oikeasti vakavia asioita, niin monia näitä lakiuudistuksia ei ole tosiaan saatu menemään nyt eteenpäin. Osa ihan hyvä kuin ei, mutta osa olisi varmaan olleet hyvinkin tärkeitä. Mutta joka tapauksessa niin meidän pitäisi olla yhtenäisenä kohtaamassa näitä haasteita. Ja nyt meillä on täysin eripurainen hallitus, joka ei tunnu niin kuin oikein itsekään tietävän, mitä se oikein haluaa. Ja no ei kai se, jos se pääministeri keskittyy oman ulkonäkönsä ympärille ja ottamaan kuvia sen sijaan, että hän hoitaisi asioita. Mä en tiedä, onko meillä koskaan koko Suomen historiassa ollut tällaista pääministeriä, joka ei kykene ollenkaan johtamaan hallitusta. Se oli helppoa silloin, kun oli tämä pandemian aika esimerkiksi, tai tämä Venäjän hyökkäys sinne Ukrainaan. Niin oli nyt helppo, kun meillä oli valmis organisaatio, joka hoiti sitä pandemia, jota sitten voidaan kyseenalaistaa, oliko Sanna Marinin hallituksen ulostulot, oliko ne kovinkaan järkeviä kaikki nämä sotkut, mitä siellä oli näissä suojanaamareissa ja missä tahansa. Eli itse asiassa eihän se nyt kovin puikkoihin mennyt sekään. Ja puhumattakaan nyt sitten, että kun tämä Ukrainan sotatilanne tuli, niin kyllähän siis kansan mielipide näytti muuttuvan niissä kysymyksissä ja sen takia sitten Sanna Marinkin meni muiden mukaan. Aikaisemminhan hän nimenomaan sanoi, että tällä hallituskaudella, hänen hallituskaudellaan ei NATOon tulla anomaan eikä menemään. Toki mielipiteet saa korjata, ei ole siitä kysymys, mutta se vaan antaa semmoisen käsityksen, että meillä on henkilö Sanna Marinissa, joka on todellakin semmoinen kuin pikkutyttö.
semmoinen teinityttö, joka ottaa itsestään selfieä, joka on henkisesti ja ihmisenä täysin rikki, joka yrittää paeta sitä näihin kuviin ja omaan maailman kuvaansa ja luoda tämmöistä glamouria, jonka on vaikea ymmärtää tavallista perheen äitiä tai isää tai jotain sellaista, joka kamppailee siellä taloudellisten vaikeuden keskellä. Hän viettää tämmöistä ylellistä luksuselämää ja bilettää siellä julkisten kanssa ja aivan toisenlaista elämää kuin tavallinen suomalainen työtä tekevä ja varmasti SDP:nkin kannattaja. Tämmöisessä maailmassa me nyt elämme ja toinen päivä huhtikuuta on sinun ja minun mahdollisuus vaikuttaa niin, että tämä Sanna Marinin kaltaista pääministeriys loppuisi ja me saisimme sinne Suomeen pääministerin, joka jollain lailla hallitsisi asioita ja joka olisi meidän kaikkien yhteinen pääministeri siinä merkityksessä, että yrittäisi ajaa meidän kaikkien parasta ja ainakin tekisi töitä, eikä vaan olisi itsensä ympärillä, vaan olisi kiinnistunut meistä tavallisista ihmisistä. Jos haluatte olla pohtimassa näitä asioita, älkää epäröikä, tilatkaa kanava. Jos, ystävä, niin tykkäsit, peukuttaminen, ja minä peukutan teille, peukuttaminen, tilaaminen, tykkääminen, ei maksa mitään, mutta se mahdollistaa, että tämäkin video leviäisi mahdollisimman laajalle. Ja mahdollisimman moni ihminen rupesi miettimään, että mikä tässä nyt on oikein oleellista ja tärkeää tuossa pääministerin tehtävässä. Ja mitä varten meillä on hallitus? Eikö sen ole tarkoitus tehdä hyviä lakia ja ajaa meidän kaikkien etua ja olla todella niin kuin järkevä? Ettei se aja jotain ympäristö- tai muita muutoksia jollakin järjettömillä kriteereillä. Ja että meillä olisi pääministeri, jonka jalat olisi maassa ja joka siis ymmärtäisi myöskin tavallista ihmistä, eikä eläisi jotakin tämmöistä omaa harhaista maailmankuvaansa semmoisessa kuplassa. Kiitos teille oikein paljon ja jatketaan. Hei hei!